Joo, tänään täällä testipulsuja. Test 3. Testataan tämmöstä Rainbown Kivennäisvettä. vieläpä tölkitettyä, semmoista eeppistä on. Kaunis tölkki. Siinä on jo sinepäs pois. Siniharmaa. Siniharmaa tölkki. Kuten kuvassa näkyy, siinä on mun kauniit sormeni. Ja tätä testaa siis testi valme. Okei, avaapas tölkki. Ihan niin kuin jotain energiajuomatölkkiä aukas. Ja nyt lähtee. Katsotaan tuota Josi sillä aikaa tuolla. Ja miltä se maistuu? Maistuuko vedeltä? Kivennäisvedeltä. Kivennäisvedeltä. Joo. Joo. Oliko se? Maistuupa vielä uudestaan. Josi kuvaa. Oh. Älä nyt pellee sillä. No joo. Eli Arvosana on 4/5, koska se on kivennäisvettä. joo, kiitos. Kiitos kun katsoitte ja tuolla on Josi. Moi moi. Paina Josi, jos haluat Valmen kanavalle. Ja paina lehmä, jos haluat pelipulsun kanavalle.